Me haluttais Erian kanssa laajentaa meidän kokemuspiiriä. Jaas. Me haluttais kokeilla ryhmäseksiä. Ja ennen kuin sanot mitään, niin kaksi ihmistä ei ole ryhmä. Niin, että osaisitko sä auttaa meitä? Joo. Onhan sitä nuoruudessa tullut tehtyä yhtä sun toista, mutta en mä nyt olisi uskonut, että tämmöistä sekaisin olevaa mummoa vielä kukaan niihin puuhin pyytää. Ei kun... Älä nyt sydänkohtausta saa, nuori ihminen. Mitä sais olla? Miehiä vai naisia vai molempia? Tää? Et mimmonen kattaus? Munia vai Karjalan piirakoita? Ai joo, naisia tietenkin. No niinpä tietysti, ei nyt sentään ruveta hurjastelemaan. Eli sä siis autat meitä? Mä tunnen pari tyttöä, jotka tekee ryhmyskeikkoja. Sopiks teille huomenna? Ne tulee hotellille muutenkin. Ai huomenna joo. Mm-hmm. Kai se sopii. Totta kai se sopii. Kiitos.